Kyllä, näyttää kaikki valmi. Vetteranta on vienyt hienoa joukkoa ja siitä lähtee finaali käyntiin. Kuka ottaa, kuka ottaa? Vetteranta näyttää, että pitää paalu, ykköspaikan siellä. Ja kuka siellä lähti perään samanvärisellä autolla? Katsotaan, onko siinä tallikaverukset jopa? Ykkönen ja kakkonen. Aaro Häkkinen. Aaro Häkkinen, sitten on Leo Laitinen nostaa itsensä kolmanneksi, sitten on Lenni Mäkinen ja Justus Lauhaluoma. No niin, Lauhaluoma jälleen sinne ilmoittautuu. Erissä hienosti nousee, nyt on nostanut itsensä jo siihen kolmanneksi, niin he nostaako nyt jopa itsensä toiseksi? Katsotaan, sieltä tuleeko Laitinen kakkospaikalle, ei tule ainakaan vielä, mutta nyt lähtee sitten kahastamaan kärkeä sitten kaverit siellä tallikaverukset. Oi, osuvat melkein toisiaan, mutta Lauhaluoma kuittaa Laitisen. Hei, Aaro Häkkinen kärkee, mutta onko kauan siellä? Lauhaluoma antaa komean osuman siihen ja menee koko porukka sitten siitä ohi ja siellä takana sitten tapahtuu. Tapahtuuko Laitinen nyt tässä sitten? Tässä Laitinen, voi, taas Leo Laitisella huono tuuri. Onko enää pysty ajamaankin? Mä en tiedä ihan kaikkien poikien ikään, mutta Lenni Mäkelistä on ajanut jo tänä vuonna muuten kilpaa. Ei muuta kuin kamat sitten pakettiautoja. Ryhmä. Lähtikö Löfgrenin Max tekemään ohitusta tässä nyt tässä pääsuoralla? Lähtiä vissiin sai tehtyäkin sen. Äsken oli hyvä veto, antoi Lauhaluomalle vähän vauhtia. Mietin, että ajetaan Vetteranta vielä, tiimikaveri sieltä vielä kiinni ja lähdetään hämmentämään. Ei lähtenyt hyökkäämään eikä hyökkää nytkään. Ottaa hyvän ulostulon tuohon sillan alle. Antaako Lauhaluomalle jälleen vähän kyytiä? Katsotaan. Näin ja kyllä antaa. Ylämäkeen komeasti näin siitä. Nyt mennään kimpassa, ajetaan Vetterantaa kiinni ja on kyllä taidokasta ajamista nytten Aaro Häkkiseltä. Hän antanut kaksi kierrosta vähän vauhtia ja antaako jälleen? Kyllä antaa vauhtia komeasti. Ei lähde edes haastamaan siihen vierelle. Se erittäin fiksu nuorukainen, mutta nyt katsotaan, riittääkö se. Ja meillä on tässä muuten, nyt se tulee ohitus. Meillä on keltainen lippu ja se tulee ohitus. Noin. Ohitus juu tuli. Tiukkaakin, tiukempaa kamppailua. Jälleen Häkkinen antaa vauhtia siellä sillan alla ja nyt ajetaan koko ajan Vetterantaa kiinni tyylikkäästi. Ui, Ristiniemi ja Tets vaan osuu tuolla sikaanissa ja Ted menee tonne ja oi, toivottavasti ei sattunut. Ollut nopeampia tähän, mutta nyt ei ole tarpeeksi nopea ollut kumpikaan, että olisi päässyt yrittämään sitä ohitusta hänestä. Oiva Vetteranta, jos tämä pystyy viemään, niin on kyllä huikea suoritus, koska siellä on kaverit tämä nyt kimpassa kiinni toiminut siellä. Laitinen tekee nyt oman liikkeensä ja tulee komeasti sieltä ohi nyt sitten. Onko Ristiniemestä? Joo, kyllä. Taulumies on valmiina. Oiva Vetteranta olisi ottamassa tästä vielä ykköstiellä, mutta nyt kaikki on auki. Lauhaluoma sinne ulos. Vetteranta luukku kiinni, mitä Häkkinen keksii? Nyt se käärmesoppa pitää keksiä. Laitinenkin parantelee vielä omia osuuksia siellä takana. Nyt tullaan rintarinna. Nyt on Lauhaluohman kokeiltava täältä. Onko se mahdollisuus heittää sen sisään? Luukku kiinni, katso, Häkkinen ottaa kunnon ulostulon tyylikkäästi. Siellä tuleeko kuittaamaan kaksikon? Oli hieno, Häkkinen vaihtoo linjaa. Sieltä tulee, yrittää jälleen ottaa tuolta ulkoa hyvän ulostulon ja Häkkisellä annetaan vielä paikka tonne kutosmutkaan ja se on tyylikäs, jos se tulee. Lauhaluoma katsoo taakse, että luukku kiinni. Häkkinen ei sinne pääse. Vetteranta vetää luukut kiinni ja muutama mutka enää ja onko Vetteranta kyllä sitten nousemassa voittajien joukkoon? Lauhaluoma kakkosena. Ja nyt on muuten se tilanne, että mennäänkö ihan rinta rinnan. Veera Virtanenkin katsoo täällä näin. Nyt mennään maalikameralle ja sieltä tullaan. Ja nyt katsotaan. Vetteranta ykkönen. Kuka oli siinä kakkonen? Sieltä tullaan kolme rinnan maaliin. Mäkinen,